Eli mikä on parasta Hyrylän lukiossa ja suosittelisitko tulemaan tänne? No mun mielestä semmoinen välitön tunnelma, mitä täällä oikeasti on. Sekä opiskelijoiden välillä keskenään, että sitten opettajien ja opiskelijoidenkin välillä. Et mikä ettei. Joo, meillähän on hyvin vireä oppilaskunta Hyrylän lukiossa ja nyt tässä itse asiassa on hyvin odottava tunnelma, kun huomenna on tavallaan kun meidän toiminnan kohokohta elävä kirjasto. Ja huomenna on todellakin 7. elävä kirjasto, joka järjestetään Hyrylän lukiossa. Ja tiettävästi Hyrylän lukio on ainoa eurooppalainen lukio, joka järjestää säännöllisiä eläviä kirjastoja. Sehän lähti Rosinenfestarilta liikkeelle ja ennen kaikkea halutaan edistää suvaitsevaisuutta. Sitten kun mä tästä kuulin, niin tartuin siihen, koska mun mielestä oli todella mielenkiintoinen ja hieno mahdollisuus. Odotatko sä innolla ja hyvillä mielin sun tulevaa uraa täällä? No kyllä ehdottomasti. Että tässä on niin paljon hienoja juttuja. Ensinnäkin se, että mä oon nyt tavannut tässä opettajakuntaa ja muutamia opiskelijoita ja on tullut kyllä siihen tulokseen, että vaikuttaa todella hyvältä ja todella mielenkiintoiselta.